TwinTrac, eli tämä taakseajolaite, niin on oikeastaan vanha norjalainen keksintö. Aikoinaan oli paljon yhteistyötä sikäläisen maatalousyliopiston kanssa, ja he esitti tämmöisen idean jo 80-luvulla. Kun TwinTracia tehtiin, niin ensimmäisenä tietysti traktorit oli siihen aikaan hyvin mekaanisia, ja vivulla vaihdettiin, kytkin oli mekaaninen, vaihdevivut, kun suunta käännettiin, oli silloin vasemmalla kädellä, ja se hallinta ei ollut niin helppoa. Et sitten vuonna 1998, kun tuli meidän high-tech-voimansiirto, jossa oli sit hydraulinen suunnanvaihto, niin silloin tämä este oikeastaan poistui, koska hallinta tuli kevyeksi ja sitten pystyttiin paljon helpommin ajamaan taaksepäin. Kytkin me ei tarvinnut enää voimaa ja se suunnanvaihtovipuukin oli kahdennettu sinne takarattiin. Ohjaus tehtiin aika pitkälle niin, että oli kaksi orbitroolia, eli takaohjauksella oli oma ohjausventtiilinsä kiinteästi siinä ohjaaman takaosassa. Rattiakaan ei pystynyt siirtämään sivusuunnassa. Nelossarjan myötä sitten siirryttiin sähköiseen ohjaukseen. Eli nelossarjassa on sitten vaan ohjauspyörä on anturi ja sitten se antaa tietoa ohjausventtiilille, joka ottaa sähköistä tietoa vastaan. Ja siinä on se hauska puoli, että se on sama ohjausventtiili, jota käytetään automaattiohjauksen kanssa. Eli kun tuo satelliittipaikannukseen perustuva automaattiohjaus on erittäin suosittu varuste nykyään, se on lisääntynyt räjähdysmäisesti sen kysyntä, niin semmoisen traktorin ei enää TwinTracin lisähinta ole kovin suuri, koska siinä on tämä kallis ohjausventtiili jo valmiina. Ja tosiaan direkti sitten vielä, jos on portaito voimansiirto, eli pystytään ajamaan eteen ja taakse ihan täysiä. Niin sen takia tämä osuus on viime vuosina tosiaan vielä kasvanut, TwinTracin osuus. Niin ensimmäinen käyttötarkoitus varmaan oli aika lailla metsässä ja sitten sitä takakuormausta suunniteltiin, mutta sitten tosiaan etukuormaimet löi läpi niin vahvasti ja sitten muitakin käyttöjä kuitenkin tälle hyvälle konseptille syntyi ja erilaiset niittolaitteet oli, niitä oli, se vaatii tosi eri suuntaisen pyörimisnopeuden, mutta yleensä niissä pystyy sen voimansiirron kääntämään, eli etu. Niittokone, kun kytkettiin taakse, niin se ajaminen helpottui paljon, koska se takana on kuitenkin vahvemmat nostolaitteet, kaikki hydrauliulosotot valmiina ja muuta. Eli sitten aika yleinen, ehkä yleisimpiä TwinTracteita on kuitenkin nämä jyrsin käytöt. Tämmöinen, sitä Keski-Euroopassa käytetään metsäpohjan muokkaamiseen ja kasvinjätteiden muokkaamiseen metsään. Semmoisia käyttöjä, siihen se taakseajolaite sopii erittäin hyvin. Lumilinko on yksi, erityisesti norjalaismallinen niin sanottu linko, eli tämmöinen suurteholinko, jossa on se raskas pyörivä roottori, niin sehän toimii totta kai paljon paremmin taaksepäin, koska traktori kulkee jo auratulla tiellä, ei tarvitse kahlata lumeessa. Sitten myöskin S-sarjaan on aina ollut tarjolla taakseajolaitteet. Se on varsinkin Keski-Euroopassa hyvin yleinen traktori hakeurakoinnissa, koska on vahva moottori ja jopa käyttävät jotkut traktoria niin, että istutaan niin kuin katse työkoneeseen päin, vaikka ajosuunta onkin eteenpäin. Ja se automaattiohjauksella onnistuu tietysti aina päisteeseen asti. Me tehtiin muun muassa työtehoseuran kanssa semmoinen ihan virallinen tutkimus. Työn säästö on yksi, mutta koska siinä mitattiin myös ergonomiaa, niin nämä työasennot on huomattavan paljon paremmat TwinTracissa, koska sun ei tarvitse kääntää selkää. Ja just niittoyhdistelmä, jos on edessä ja takana, niin siinä pää pyörii kuin pöllöllä. Taas sitten taaksepäin ajettaessa sun katse on koko ajan siinä niittoyksikössä. Sä näet kaikki erittäin hyvin ja saat hyvän työn jäljen. Ja ennen kaikkea selkää ei rasitu. Se on erittäin suuri positiivinen asia TwinTracissa. Ja siinä on sitten se ominaisuus, että ei ollakaan siellä kasvuston seassa, vaan traktori kulkee niin kuin työskennellyllä alueella. Näissä uusissa traktorimalleissa, niin kuin nelossarjassakin nyt on jo koko ajan ollut, niin entistä enemmän hallintalaitteet on kyynärnojassa. Eli kaikki hallintalaitteet seuraa mukana, kun istuimme kääntään. Kyllä, me satsataan tähän ominaisuuteen, sen arvo markkinoilla on ihan hyvä. Meillä on paljon vakiintuneita käyttäjiä, joille ei tulisi kuuloonkaan, että
tästä luovuttaessa. Kyllä sitä kehitetään koko ajan ja kun tulee uusia vaihteistotyyppejä, niin meidän pitää ottaa se kehityksessä huomioon, että traktorilla voi työskennellä sen 25 km/h maksimissaan myös taaksepäin.